Ja siellä mennään korkealla ja jälleen tyyli. Ja siellä kärrypyörä kuningas tälle päivälle. Ja Mikkokin siellä. Ja sieltä Joonas Karttunen. Ja siellä oli iso tyyli. Sieltä tulee Länsiannikko. Pyörii vuodestaan fronttiin. Elikkä pyörii tuonne rintamasuun. Siellä otetaan punavauhtia ja siellä haetaan Jona. Mutta siinä pysyy, siinä oli tyylikäs. Siellä tulee. Siellä Joona Seloranta jälleen tyylittelee. Ja sieltä älliuppiin. Ja hieman jää takapainoon. Juuri sen verran, että Tomikin on isoja ja siellä tuolla tyyli. Ja siinä mennään pitkälle. Tulee sieltä ja Ristola hieman hakee etelän lämpöön ja tyylikästä päkkimellakkaa feikkiin. Eikö niin isoja käteen? Siellä tosissaan Joonas ottaa. Ja siellä pyöritään jälleen älliuppia tuonne front. Mies seuraa. Ja siellä pyöritään tuplaa, mutta hieman tulee jälleen kerran tuonne Montun pohjalle. Ja siellä on jälleen tyylipuhdasta. Montilla on ollut tänä päivänä tyylihallussa ja niin on siinäkin. Siinä haettiin tuommoinen. Ja sieltä tulee Joonas ja Joonas taiteilee jälleen tyyli. Ja siinä on tyylipuhdasta Stalefish Crabia. Ja Antti Miettinen pyörii siellä jälleen kerran haetaan. Ja siellä tullaan jälleen kerran. Aleksi tulee ja yksi ja siellä sitä haetaan. Tuo tulla näillä pakkasilla kaupungin keskusta. Ja siinä oli tyylikäs tonside hommansa ja Mikko tulee ja tyylikästä ja sinne jälleen kerran hankaloittaa tätä. Sieltä muut Joona Seloranta. Siellä mounaillaan ja punspotteja pyörii siellä tyylikkäästi. Mies, jonka housut ihmeessä. Sieltä kelaa vauhtia ja tullaan korkealta. Ja siellä pyöritään tyylikäs tuomaan. Ja nyt on korkea ilma ja ei vieläkin.